ruvetaan kaikki pelaamaan gimbleä. Nyt sä saatana tiedätte, miten tätä gimblea pelataan. Joo, kyllä mä olen. Mikä vittu se ääni oli? Mikä saatana ääni? Mitä helvettiä? Vittu sentään. Mitä vittua se kuuluu uudestaan? Mitä saatanaa? Se tuli tästä vitun pelistä! Hoitaja! Turpa. Hoitaja! Täältä tullu ääniä! Saatana, turpa kiinni! Kuka saatana on kusipäätä huusi hoitaja? Saatana, ruma paska! Sua tarvitaan helvetissä! Saatana, mä tapan kaiken mikä liikkuu! Saatana, nyt perkele! Helvetin kuustoi! Ai saatana, kun tulee nuoruus mieleen vielä, kun jalat toimii ja käytiin isin kanssa metsällä. Mut sit yks metsästyskerta kävi silleen, että mä ammuin sitä vahingossa virtsarakkoa. Saatana, morve! Perjele! Elimistö taas mennä sen verran paskaksi, ettei toimi enää. Jalat! Vittu se meni ohi. Pyörätuoli aktivoi X670 heittoistuin. Saatana, nyt ruvetaan tappamaan ja aukaisemaan ihmisten kurkkuja! Nyt mä kun tapan kaiken, mikä liikkuu! Missä se halvaantunut mulkku on? Nyt mä saatana tapan sut! Ei vittu, mun loppu kudit!
Siis voi jumalauta, mä olen kyllästynyt tähän viturolahtoriin. Mä en saatana jaksa käyttää sitä enää, mä kokeilen ilman. Ai perkele, nyt tuntuu selässä tai... Vittu! Mun joka ikinen raha ja halvaantu, saatana! Eikä mä jumalauta ylety tohon maseteen! Perkele! Näkyyks muuten koko? Tapahtuisko onnettomuus? Ja YouTube-blooppari. Noi. Siinä on. Tosi kiva. Alkoiko se jo? Juu. Sä ainakin tästä lähti eteenpäin koko ajan merkein. Ei saatana, tulee ihan nuoruusajat mieleen, kun käytiin isin kanssa metsällä ja vittu uudestaan. Okei, uudestaan vaan. Pakko käyttää tota isiä. Isi on pakko käyttää. Saatana ruma paska! Jos sä otat sen tuolta. Juu. Tissistä. Että nähdään siltä. Ota silleen, että sä niinku... Joo. Sammutan tätä videoa, vaan jatkuu vaan tästä. Saatana ruma paska! Sori. Oho, otetaan suuren. Ei, sori. Kammyry päällä, saatana. Yritä tota sääkin samalla, jotta joo. Sit kuvataan vielä sit sua sen jälkeen, sit mä yrisen sieltä taustalla. Joo, kyllä mä järjää. Yrisikö? Okei, nyt on kyllä pakko ottaa uudestaan, kun siinä oli niin pitkä tauko.